Kyllä sä paljon tämän kestät. Tää on tärkeää. Hei! Anteeksi! Ossi valitti ihan kaikista. Jopa vesihanat tuli väärän mallissa. No ei kai. Ja Ismo oli jotenkin ihan mahdoton. No se nyt ei ole mikään uutinen. Ja kaiken huipuksi Ossi ilmestyi toimistolle valittamaan sydänsurujaan. Oi prähmäkäpälä. Kyllä sulla on ollut aikamoinen sonne. Ossilla oli hirveä mä oon ihan poikki. Mutta mites? Auttaisiko jalkasoppa? Vai haluatko kenties turpaas? Ensin. Kumpikin käy, sä saat päättää. No, siinä tapauksessa. Humiliation. Sillä selvä. Tää on tehty homoiden reseptin mukana. Mustaa miestä. Rotat ja torakat. Ja kaakeleilla höystettynä. Sit se on varmasti todella hyvä. Ja häskin se olisi 30 euroa. Kiitos. Miksi me voidaan hoitaa tää asia jotenkin sinistä? Tappo melkein. Ja vielä taikavarmo. Hirveetä.